Kuinka Fortum älylataus toimii? Fortum älylatausta on yhtä helppo käyttää kuin tavallista kotilatausta. Ainoa ero on, että säästät rahaa lataamalla autosi silloin, kun pörssisähkö on halvinta, eli useimmiten yöllä. Sinun tarvitsee vain kytkeä autosi laturiin, samoin kuin tekisit muutenkin. Voit rentoutua huoletta, sillä Fortum älylataus huolehtii autosi latauksesta mahdollisimman edullisesti. Fortumin sovelluksesta löydät halutessasi kaikki tiedot latauksestasi. Näet muun muassa kuinka täysi autosi akku on, kuinka suurta toimintasädettä se tarkoittaa, tietoa aiemmista latauksistasi sekä milloin älylataus lataa autosi seuraavan kerran. Voit myös ladata tarvittaessa lataushistoriasi. Kun haluat ladata autosi välittömästi, se onnistuu helposti yhdellä painalluksella. Fortum älylatauksella voit säästää rahaa. Olit sitten mökillä, kyläilemässä tai muualla reissussa. Tarvitset vain Fortumin sovelluksen sekä lataukseen käyttämäsi tarvikkeet. Vähennä sähköautosi kuluja helposti ja tehokkaasti.